Terve ja oikein paljon tervetuloa tänne Kanivaraanin kanavalle. Tänään Kanivaraanin keittiössä tarjoillaan ruokaa myös karvakansalle, sillä tänään meidän keittiöön on saapunut kaikkien koko kansan suosikki Onni Manni! Onni! Ilona! Tuli väärä koira, mutta tänne keittiöön on saapunut Onni Manni sekä hänen lapsensa, tyttärensä Ilona sekä näköjään puvumme Lilia, joka ei ollut tässä suklaapuvun maistelutestissä mukana ikävä kyllä viime videolla, mutta ehkä ensi vuonna sitten. No niin, eli ensin esitetään tämä Onni Manni, joka on 12-vuotias kikukakukakuau, joka on todella reipäs poika ja tykkää tosi paljon herkuista. Ja hän on kuulemma koko viikon odottanut, että pääsi niitä silakoita syömään. Ja hänen tyttärensä Ilona... Tuu sinä tänne. Ilona! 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 Sen lisäksi tänne studiolle on saapunut hänen tyttärensä Ilona, joka on Onnin tytär, joka on 9-vuotias, 10-vuotias, herran jumala, vanha mummo löytyy tältä studiolta. Ja hän on tosiaan kikukakukakuvan ja sitten kääpiöpinserin sekoitus. Ja kuten näkyy, niin hänestä on saatu parhaat puolet molemmista roduista. Ja hän on täällä odottanut todella innoissaan, että pääsisi maistelemaan tätä. Ja meillä on sen lisäksi tänään otettu monikameratuotanto jälleen kerran käyttöön, että me nähdään tällä lailla lähempääkin, että mitä siellä oikein tapahtuu. Me nähdään tällä lailla lähempää, että mikä tällaisen pienen koiran pennun ajatus on herkuista. Ja meillä tosiaan on studiolle tänään saapunut useita eri herkkuja. Kanafileesuikaleita, kanasiivuja, dogfileet, eli jotain ankanfileetä, kanafileetä toiselta merkiltä. Ja sekä tätä, mitä on eniten odotettu. Tätä on odotettu Natural Bites, tällaisia silakoita, mitä nämä oikeasti mahtaa olla. Jotain, silakoita, en tiedä mitä on. Sen lisäksi tästä koiran kaljaa. Mä kysyin emännältä, että eikö voitaisi ihan sandelsia antaa, mutta ei kuulemma. Ja sen lisäksi prosekkoviiniä. Tätä mä en ole itse asiassa nähnyt missään itse aikaisemmin ikinä. Edes Eetu Pesonen ei ole tätä vielä mustista ja miiristä löytänyt, vaikka itseään nostettiin nämä faunattaresta. Mutta katsotaan, osaavatko nämä koirat tehdä meille hienoja temppuja, joiden avulla he ansaitsevat maistiaisia näistä ihanista koko perheen suosikkiherkuista. Ja jos kuuluu tuollaista todella voimakasta tuhuutesta kuulokkeesta, niin se johtuu siitä, että tämä haisee niin hemsveko hyvältä tämä mikrofoni, että se tarvii nuuhkuttaa menemään jatkuvasti. Mutta aloitetaan tietenkin kaikista leimeimmästä vaihtoehdosta, joka on, no mä luulen, että se on tämmönen chicken filetti. Ja koska tämmöisen pienen koiran pieni suu, niin sinnehän ei mahdu tämmönen iso mötkele, niin autetaan heitä vähän tällaisille Finskarsin saksilla, joiden avulla sitten täytyy varmistaa, että ne on puhtaat tähän toimenpiteeseen, mutta jonka avulla sitten pilipotaan tätä herkkua. Mutta aloitetaan. Tässä on oikein hieno tämmönen, että jos ei ole saksia kotona, niin saa tästä vetämällä avattua. Mutta koska tommonen pieni koiranpentu, niin eihän se pysty tällaista. Kato mikä mötikkä. Tää on tämmönen vohveli-tyyppinen ratkaisu. Siinä meni 2,5 euron kalusta. Tää haisee itse aika hyvältä. Pitäisikö tää itsekin maistaa tässä videolla? Ihmiset ei ikinä maista itse. Mä oon ihan, että miksei ihmiset maista koiran ruokaa? Joo, olkoon hyvä. No. Kuiva lihaa vähän niinku, mutta tosi paljon huonompaa. Mutta ei näitä ihan hirveän isoja palosia, sillä tässähän käy sillä, että koirien mahat täyttyy tästä. Ja sitten siinä käy silleen, että niitä ei kiinnosta enää ollenkaan nähdä vaivaan. Et ei ole itse asiassa kauhean huonoa, että jos tässä käy semmoinen tilanne, että me saadaan enää ruokaa, niin mehän sitten syömme nämä koirien herkut. Toi leikattiin tosta onneksi pois. Noniin. Nyt me katsotaan, miten hienoja temppuja nämä koiranpennut osaa. Istu! Hienosti. Ja Onnikin nousee ylös. Istu! Nyt me joudutaan ikään kuin siirtymään täältä studiolta tonne syöntipaikalle ja koittaa kuvata operaatiota. Se koiranpentu syö. Tätä täällä on tää toinen. Täällä on joku herkku, joka ei olekaan maistunut ihan niin hyvälle. Mutta siellä menee, ai että kun menee. Onneksi täällä on näin hyvä valotus, kun on aurinko helottaa. Onneksi tää ei ole edes paskanen tää matto.
Siis oikeesti ei oo. Onko hyvää? Tässä on nyt se huono puoli, että Onnimannin mielipidettä sen ei kauhean hyvin saada tästä herkusta, koska Onnimannin puhekyky meni tossa pari vuotta sitten huonommaksi. Joku luulee, että oikeesti. Onnimannin puheen kehitys ei oo ollut ihan niinku ihmismäistä, muuten hän käyttäytyy täysin ihmismäisesti. Siellä menikin jo, Ilona on ollut aina se perheen herkkusuu, niin siellä jo nieltiin 2 tuntia. Sitten nyt etsitään, että jäikö sinne, jäikö johonkin vielä herkkua. Mutta nyt hän menee jo äkkiä katsomaan, että jos hän saisi sieltä pussista otettua, joten napataan Ilona tästä turvaan ennen kuin hän käy itse pussilta hakemassa loput. Mutta me joudutaan noin 1,5 tuntia tässä venaamaan sitä, että Onni saa syötyä tuon. No niin, ja sitten siirrytäänkin seuraavaan herkkuun. Jos tähän ei kauheasti liikutettaisi tätä. Siirrytään seuraavaan herkkuun, joka voisi olla sitten... Kyllä se on tää toisen tyyppinen kanafileesiivu. Toi oli kyllä mielenkiintoisen, kun mielestäni tässä edellisessä oli selvästi parempi tekstuuri, kun se oli... tässä oli tämmönen vohvelimainen tekstuuri. Ja mä kyllä tässä jatkossa itsekin aion maistaa näitä, koska onhan se epäreilua, että koirille näitä suoraan tungetaan suuhun. Mutta avataan tämä. Näköjään näissä kaikissa on tämmönen yksinkertainen pakkausavausmuoto. Näköjään se ei toimi ihan täydellisesti, koska en malttanut sitten yhtään odottaa. Että se nyt on paremmin. No niin, katsotaan mitä täältä löytyy. Ja täältä tulee tämmönen pitkän suikale. Ja tästä eteenpäin annetaan vähän pienempiä paloja, ettei siinä mene 2 viikkoa yhden herkun syömisessä. Mutta tämmönen löytyy. Otetaan tästä nyt minun maistiaiseni tietysti ekana, koska tää on se hyvältä, kai. Maistuu tonnikalalta. Täällä on jo malkittamattomat, mutta tää on onneksi aika pieni muutenkin. Niin näitä tuskin lähdetään viemään tonne mihinkään pesälle asti. No niin, maahan. Maahan. Siinä oli ikäsuun. Mutta oma mielipiteeni tosiaan tästä herkusta oli, että tämä maku muistutti hieman tonnikalaa. Mm. Jos ostaisin kuivalihaa ja se maistuisi tältä, niin nostaisin, että koska tässä on tosi tämmöinen joku makea maku. Lukeekohan näitä, eikä näitä sokeria kuitenkaan ole, mitä luulet. Täydennysrehu koiralle. Chicken fillet. Täydennysrehu koiralle. Onko tämä niinku todellista? Miten tämä voi olla rehu? 100 grammaa. Näitä kyllä kilohinta kohdillaan sen. Maistuva makupala koirille voidaan tarjota makupalan tai palkkiona, kun erään päivittäisen täysravintona. Onnimanni täällä odottaa, että joku sitä saa tissöä. Mutta eipä sitä samaa nyt oteta sitten enää vaan. Nyt otetaan seuraavaksi sitten kanasiivu. Itseasiassa toi on itse... No otetaan kanasiivu. Nyt ollaan kanaa syöty niin perhanasti, niin otetaan kanalinjalla. Ja kanasiivu on siivun sijaan tämmönen pyöreä enemmänkin. Jos joku tietää merkkarikarkin, niin sitä muistuttava nappulainen. Tämä on merkkiä How How Champion. Lihaisat ja maistuvat herkkupalat koirasi palkitsemiseen. Nämä herkulliset makupalat ovat vähän rasvaisia, eivätkä sisällä vehnää. Onnimannilla onkin ollut hieman glutamiinin kanssa ongelmia, joten tämä vehnätön herkkupala on oikein omiaan. Ja nyt palkitaan teitä, kuulkaa. Ensin palkitaan mua, koska mäkin olen ollut hyvä poika tässä viime aikoina, ehdottomasti. Täällä on myös tämmönen. Jos joku on... Ai, onks... Mä katsoin, että onks täällä joku maustepussi. Tämmönen McDonald's-tyyppinen ratkaisu, missä maustepussi laitetaan tuonne, mutta se olikin vain kosteuden poistaja. Mutta otetaan täältä ensin, kun mä en kokonaan sitä tämmöstä itsekään syö, niin jäätään tää 3 osaan. Minulle, koirille ja minulle. Pelottaa edelleen se, että tästä lähtee sinne. Noniin, potkisti kameraa siinä vähän lattia. Noniin, ja... Sitten testissä. Edelleen maistuu tonnikalalle. Ilonakin istuu. Istu! Istu! Noin, hyvä.
Ja Onnimannilla menee tässä viikko, mutta Ilona hienosti, niin oi samaan aikaan, nyt oli aika hyvä aika molemmilla tässä nielussa. Ja hälyttävä juttu on tässä tosiaan se, että nämä kaikki maistuu tonnikalalle, mutta ehkä se johtuu jostain säilöntäaineesta sitten, en tiedä. Seuraavaksi siirrytään ankkafileeseen, täydennysrehu koiralle, edelleen täydennysrehu. Mitä hevosia nämä on, kun ne laitetaan täydennysrehua? Mutta ei muuta kuin ankkaa tulille. Mutta mä sanon edelleen, että toi vohveli oli kyllä niinku... Jos mä lähtisin kaupoolle, harmittain, että hintoja mulle ei tässä nyt saatavilla, mutta jos mä lähtisin koiraherkku kaupoolle, niin mä ehdottomasti otsin toi vohveli kuvioosta. Että se olisi niinku mun vaihtoehto. Tää autos jotenkin maailman huonoin. Ei sitä kannata syödä muuten palaa. No niin, nyt löytyy. Jaha, ja sitten miinuspiste lähtee tälle valmistajalle. Tää oli vedetty aivan huonosta kohdasta toi. Aukaisu juttu, tai sitten mä oon oikeesti amatööri. Mutta tosiaan ankkafile. Ja täällä on taas kunnon jööti. Eli tätä saadaan sitten leikkeellä oikein huolella. Huh. Tää haju niin ei jäisi oikeastaan miltään. Mutta maistetaan sitä itse. Tää ei maistu yhtään miltä. Tuo on todellinen täydennysrehu, kun tää ei edes maistu miltään. Maahan. Se ei maistu yhtään miltään, eli tuli semmonen olo, että on huijattu olo, kun ei saanutkaan mitään, koska... Oli niin mautonta toi herkku. Mutta tuonne sit siirrytään tähän, mitä ollaankin odotettu tässä hetken aikaa, elikkäs... Kala, fisk, 100% naturaalia. Voitte arvata, että tulenko minä maistamaan tätä. Mitä luulette? Kyllä, haisee muuten muikuita. Ja olisihan mennyt koirien kiusaa, jos mä... Tähän on muikkua. Koirille muikut sieltä mukaan. Noni, ja sitten maahan. Hienosti. Ja Onnikin on koko ajan ollut maassa ja tunnin siinä. Hienoa. Oli pakko sen maailman pienimmän silakanpään kanssa lähtiä sinne johonkin muille maille. Kato! Näitkö sä? Se piti perää tälleen ympyrää. Perseksi meni tälleen. Kato! Eikö se teki tolleen, mutta se teki koko kierroksen? Oliko se noin hyvä? Oliko se hyvä? Haluatko se toisen? Haluatko se toisen? Harvitsi Onnimannen niin sinne kilometrin päähän. Nyt tehdään sitten tää vaativa temppu, jota on harjoiteltu monta kuukautta. Maahan. Paikka. Noin. Ole hyvä. Se mitä Ilona on odottanut rankan viikonlopun jälkeen, niin tasuri. Tasuri. Oliko nää eri makuisia? Mä en tiedä sitä. Katsotaas mitä täältä löytyy. Eli tässä oli maailman kalleimmat kaljat, mitä on ikinä ostanut. Launattaresta ja kas kummaa ei ole sponssidiili. Beer for dogs with real tiles factory. For loved, liked and loved dogs. Bottom snifferi. Eli kevuhaistelija. Ja tässä on oikein hieno, että tämä on oikein tämmöinen lahjapakkaus, että voi antaa jollekin koiran omistajalle. Ja täältä löytyy tosiaan 2 bullua kalioa koirille. Ja mahtaako olla sama? Alcohol free, circus drink or over food. Happamaton olut. Jere konsentraatti, rakkoslevä, kana-aromiaine, takiainen, voikukka, nokkonen, roibos, sen mäkin tiedän teestä tuttu. Mutta kyllä mä tiedän silleen, että tää on todellakin vissiin nyt sitten sama. Tässä lukee koirille, joo.
Näissä on sama etiketti, eli me avataan yksi tämmönen ja tarjotaan sitä. Tietenkin itse maistetaan eka, koska olisi jotain huijaa, jos se itse kaljuorvet tästä riittää maahan. Niin. Ja sitten avataan tätä. Tässä on oikein hieno tämmönen Engelsmannien korkki tässä, aivan upia. Tän tunteen te tiedättekin. Tää haisee ihan kotikaljalta. Tää haisee oikeesti kotikaljalta. Laita sit vaan vähän, ettei siinä. Juu. Mä en ymmärrä, että porukka maista ite näitä. Tää maistuu jotain laimelta mehulta. Niin voisi tästä kuvata kyllä tätä kaato-operaa. Tää on veden väristä. Vähän huijattu olla laimeita mehua hienossa pullossa. Oho. Noniin. Onni! Mitä täällä on? Oho. Joo, se on eri siellä ilman. On. On. Miltä maistuu? Pitääkö ilon tätä samaa tästä sormesta? Nää on kyllä paljon. Se Eetu Pesosen koira ei mennyt millään muistaakseni. Hieno. Pitäisin laittaa tommonen kuin palaherkku. Siinä luki, että joko ruuan päällä tai maa. Paikka. Ole hyvä. Oho, jäikö koukkuun? Jäikö koukkuun kaljaa? Sää juoda. Oli hyvä. Tarpeeksi syvällä, kun kielen laitat, niin sieltä löytyy uusi herkkuna mun. Yleensä se on miesten homma se kaljouttelu, mutta meillä toi Ilona taitaa viedä potin tällä kertaa. Onni. Ei ollut onne. Onni ei selvästikään tästä kaljasta tykännyt. Ilona on enemmänkin tämmönen kalja. Otaks sitä yliä? Täällä olisi vielä vähän. Aika paljon kyöskin. Se maistuu siltä ruualta oikeesti. Ai sä ottaisit suoraan sieltä. Niin Onnimani yrittää kertoa meille, että hän haluaisi suoraan tätä bottoms up. Hän haluaisi suoraan vetästä tällä kaljabullonsta. Mulla ei voi mitään, ettei tää ollutkaan nyt sitten koko kansan villitys. Tässä ei tietenkään ole mitään parempaa tommoista säilytysmekanismia. Niin. Jätetään vaan toi tuohon. Mut sitten tämä, mitä mä en ole aikaisemmin nähnytkään, niin Prosecco, eli Pausecco, eli tassukko. Still wine for cats and dogs. Bedhouse Rose. Terveellinen herbaalinen infuusio elderflowerin ja lindenblossomia ginsengkangin ja karrotin kanssa. Tarjoiden ruuan päällä. Tässä lukee just tota noin. Bedhouse roseviini kissoille ja koirille. Tässä ei ole käännettynyt oikein. Tässä luki niinku tassuviini. Pikemminkin kuin roseviini. Eikä tässä muutenkaan. Eikö? Joo. Eikä pistetä avata. Tässä on oikein tämmönen amatööriä varten. Niin. Tässä on surullista, että se ei tule kyllä varmaan olemaan semmoista perinteistä, mutta se johtuu varmaan siitä, että kaikilla on semmoista viinipullon avaajaa, se on monta kertaa jo koitunut kohtaloksi, että sellaista ei ole ollut, niin... Noin se aukee. Ja haju on... Tää on vielä laimeempaa. Tää on niinku laimeita mehua. Meidän pitäisi ruveta valmistaa näitä. Tää on niinku mehukattia ja laitetaan mehukattia niinku 1 000 000 osaa vettä ihan pörhönästi. Mut laitetaan tähän toiseen tota noin. Ei jos maistanut. Ilona?
Ehkä sen takia, että lukee, että tarjoaa ruoan päälle, koska yksikään koira haluaa tätä kuraa juoda. Tämän takia, että ei ole kaupallinen yhteistyö. Me voidaan täällä Kanivaraanin kanavalla sanoa ihan rehellinen mielipide. Kunnes tulee eka sponssi, mä oon valmis valentelemaan. Joo. Eikä anneta vielä täältä vähän herkkumelliä. Niin... Mä haluaisin Ilona maistaa sitä. Ilona, tuu tänne. Ilona. Miltä maistuu? No, miten mä voin tästä sanoa? Laitaas tänne vielä herkku. Mä en tiedä, että toi kahta ei viitti kahta sotkea, kun toi toi sunta kaljua vielä, mutta oli hyvä. Se olisi kyllä, jos se olisi niin paha, ettei suostu edes ruokaa enää ottaa sieltä. Ilona, täällä sulle on. Ole hyvä. Ole hyvä, saa ottaa. Tulin sieltä uudelleen takaisin. Uudelle kierrokselle. Hei, tosi kiva, kun katsoit tämän videon. Ja nyt tähän loppuun vielä, jos joku haluaa jäädä katsomaan, kun koira syö ruokaa tai herkkuja, niin me laitetaan noin loput tuosta nanit heille vielä tarjolle. He saa sitten siitä ottaa. Varmaan viimeisimmältä on isoja, mutta kiitos kun katsoit videon ja lisää koiraaiheisia videoita varmasti tulossa, kun tällaiset kaksi pörriä täältä löytyy. Niin tilaa kanava, tykkää videosta, kommentoi. Älkääkä huolehtiko, että tämä ei ole vielä mikään Aadan hevostallikanava, että täältä ei pelkästään näitä eläinvideoita tuu, vaan tää on tällaista mukavaa vaihtelua sitten. Ollaanhan kuitenkin tämmönen lifestyle-kanava. Ole hyvä. Sä ottaa. Tässä kuulette, kun pieni koira syö. Ja minkä takia se jalostus on erittäin tärkeää. Oho, onni sai nopeammin. Niin se massutti tuolla sitä yhtä palaa. Nyt kelpaa nuolla toi. Hyvä, että Onnilla oli toi viini ja Ilona toi kalja, mutta eikö se niin päin ollut? Tai Onni ei kyllä syystynyt oikein kumpaakaan. Mutta kalja oli selvästi suositumpaa kuin viini, mutta tämäkin sitten mieluummin, että kaljaa olisin juonut, kun toi oli ihan mautonta kuraa tuon. Tietenkin koirilla voi olla erilainen maku, mistä minä sitä tiedän. Vielä olisi vähän. Aina mennä. Hyvä. Joo, ei mitään. Me palataan seuraavalla videolla Instagramista Kanivaraani ja koirat. Äyt!